despicable display. This tosspot is a ruined man, Caroline. Unfit for life on land, much less at sea. If he goes to the West Indies, it's you who'll suffer. Father! Father! Come, love. Up with you now. That old muckworm! He's wrong about me! I hope it's so. You believe me, don't you? Can you not see me? Standing out there on the deck of a ship that's sliding into port. And there I am, a man of quality. With a thousand doubloons spilling from my pockets. Like drops of rain. I can see it. Whenever must. La cena! Cómetela rápido! You hungry? Okei. Okay. Jatka teki yhteistyötä. Aha, mut on veitä kaikki. Now what's your plan, mate? Unlucky lads. Noi. Christ, the seas are uneasy today. Hurricane coming! Hurricane? Ryöstetäänpä sehän ammuksi. Olisikohan tuo ase mulle käytettävissä? No niin, nyt mulla onkin jotain aseistusta. Päästään vähän edes eteenpäin tässä. Okei. No niin, turpi vaan ja. Nää on kyllä melko lauhkeita, no niin. Kiitos varusteena. Hey, take what you need. Won't be a minute. Okei, armorit päällä. There's many prisoners held on this ship. Set them free, and they'll sail without any question. Oh, me saadaan laivaa aika varmaan haltuun. Free what men we can, then find a fast ship. Noniin. Seuraava. Sieltä niin. Nyt. Seuraava. Missä sä musta äijä oot? Sä olet mun kaveri. Aa! Noniin. Okei, okay, ammuksi. Ryöstetään. Tarvitaan ammuksia koko ajan. Arrow, yeah. Luoteja 3. Rahaa tarvitaan myös aina. Mulla on pari poltonia. Onko se poltonia rahaa? Okei. Okay. Vapautetaan vaan. There's a catch to this favor. You're sailing with me. I'd follow you to hell for this, mate. Oh. Next boat, aika varmaan. Next boat! Okei, okay. Tuolla on... Okei, okay. En mä halunnut tänne. Okei.
estómago que las arcas del rey. ¡Alto! Näin, vapautellaan vankeja. Jee. Yeah. Anteeksi, edellinen video oli vähän lyhyt, mutta... Saanpa nopeasti tälle jakso ulos. Mä tuun tykittämään tätä aina, kun mä saan tehty thumbnailit ja nuo. Ja 10 jakson väleihän me vaihdetaan sitten. Okei. Okay. Vapauta lisää. Käydäänpä vapauttaan tuolta. Päästäisiköhän me tonne jotenkin hyppään. Nyt pöntii tyylillä. Preparaos para partir, ya que tenemos encima la tormenta. Y ¡Puedo disparar! Sieltä murretaan puolustus tuosta noin ja... Potkasti se jätkä alas sitten tyylillä. Murretaan puolustus, kun tää neuvoo muuttamaan oikein. Vapautetaanpas vangit täältä ja katsotaan, mitä me saadaan. Saataisko me täys settiä? Ei varmaan. Aha. Aha, tuolla on seuraava boutti. Me jotain näköjään uimaa. Ärsyttävä homma. Okei, käympäs vapautta vähän vankeja. Jäi, mentiköhän me vähän väärässä järjestyksessä osaan näistä laivasta. Tästä jos me täältä katsotaan, täällä on ihan selvästi reikä. Ei me päästä tosta ovesta sisään. Ärsyttävä, siinä on ollut ihan ovikin. No niin. No niin. Nopeita tappoja alta pois ja... Ai, ei saa lyödä! Täytyy vaan mennä vähän väärässä järjestyksessä nää laivat meiltä. Noin sieltä. Jaa sieltä. Noniin. Sitten on vielä yksi jätkä jossakin. Aha. Mitä näköjään mennä kanne alle tällä kertaa. Saa pois. Se kävi nopeasti ja helposti. Seuraava. Ja nopeasti kaikki alta pois ja vapautetaan tämmös viimeiset vangit ja saadaan miehistö kasaan. Ups, olis pitänyt tappaa kulman takaa joku. Ei, täällä oli jotakin tärkeää. Ai, tässä on reitti kannella. Jopa kapteeni. No ehdottomasti mä tapaan. Hiljainen uinti. Dios nos ampare, nos hará.
laskaudumme palaisiksi. Okei, mitenköhän mä pääsin tonne? Ennakaa sieltä. Siellä on miehistö. Siellä on reitti sisään. Hirveä myräkkä kyllä täytyy sanoa. Okei. Sori, kun mä hiljenen aina välillä tässä, mutta... Au. Se on tämä tyyppi. Yeah! Uusilta voi sitten varastaa laiva. Sori. Mulla on tää vetää mukaan, ei tarvitse. Nyt meillä on boutti, nyt me päästään merille. Lay aboard, lads! Save your singing for Davy Jones, you juggabats! It's a hard wind coming! The man speaks true, you lot weigh anchor. As for the rest, half on the foremast and half at the main. Let's outrun this hurricane! Watch on those galleons. See, they don't give us trouble. They won't. Far too slow for this weather. Incoming fire! Huh. Bark any orders you think wise, mate. We're up against it here. These men know their place. They'll see us home. No niin, nyt mennään kovaa. Tuonne noin. Ne eivät pysy millään meidän perässä. Oho! Vähän tää on makean näköistä. Ihan oikeesti mä rakastan tätä peliä. Tää on aivan sairaan nätti. I see it. Okei. Tää on ihan hyvä tietää. Toivottavasti... Purjehdin niitä päin. Ei, me tullaan sua päin! Toi oli upeeta! Man, tornado. Tuleekohan tässä paljon tällaista myrskyssä purjehtimista oikeesti? Oh shit! Tornado tulee suoraan meitä kohti, nuo tornado. Hei! Haluaisin vähän piraattilauluja nyt. Pulla rommia vai niemme myrskissä paineetaan. Ei tuo musta piraatti. Joo, mä koitan pysyä kurssissa, mutta tää on järkyttävää! Tänni magia on tulossa. Tulee sun oikein merisairas tunnekin. Oh man. Hidastetaan. Mä sain oikeanlaisen orgasmin just. Tuli niin makea tuntusta. Tää siis koko laiva oikeesti keinui, että tuntuikin, että tää keilu. Kelluu. Aivan tää kelluu kaikki. Toivon mukaan, paitsi sukellus menet. Ne uppo kelluu. Shit. Tulee sattumaan. Suojaudutaan. Toi oli oikeesti. Mamma kiitä. Tää on aivan sairaan makeeta. Lumeen, tornado. Mennään ihan just vierestä. Sitten mä haluaisin tehdä kommentteja sitten tähän videoon, että miten paljon te olette tykänneet tästä sarjasta.
Tyyntä. We have a boat. Meillä on miehistä. Ja näin meistä tulee piraatteja. Siellä näkyy muiston reuna. Me tehtiin laivastoja kaikki taakse. Tää oli aivan upia. By God, we pulled this one straight from the teeth of Neptune. I'm Edward. Much thanks for your aid back there. Aduwale. Ever been to Nassau, Aduwale? Not yet. By God, she took some knocks, didn't she? I think I'll keep her. All hands aft, lads! We're taking this one home. Joo, mutta me nähdään seuraavan osan parissa ja seuraavassa jaksossa me vähän tullaan aika varmaan purjehtimalle. Pienetäkään hiu, mitä meillä on eessä, mutta äsken oli kyllä ehkä tähän mennessä makea episodi. Tuo purjehtiminen on kyllä yksi varmaan tämän pelin parhaimpia osia. Ollaanhan me nyt piratteja. Mutta panekaahan tykkään nappia ja kertokaa, mitä te olette tykänneet sarjasta tähän, että mä kränkkään tämän mahdollisimman nopeasti ulos. Ja mitä nopeammin se saadaan tämä ulos, niin sitä parempaa tämä on. Ja mehän annetaan kyllä palautetta tuolle. Tämä oli kyllä 5 tähden homma. Miten mä voin antaa palautetta? No, äläkö väliin. Mutta panokahan tykkää nappia, heittäkää kommenttia ja dislikeatkaa, jos te tykkää. Ja mä koitan kränkitä tätä niin paljon ulos vaan, kun mä ehdin tätä tekemään ja niin paljon, kun mä ehdin tätä renderöimään ja uppaamaan. Ja sitä mukaan tulee uutta, kun mä ehdin uppaamaan. Eli nähdään seuraavassa osassa. Neli sitten sanoo nyt moikka, moi moi!